Ja oikein hyvää huomenta jälleen kerran Kopin syövereistä. Ja koppi on täynnä väkeä. Suoraan TV-studiosta itse asiassa. Erkka, tervetuloa. Moikka. Paulus, Kiitos. Tervetuloa takaisin. Kiitos. Hanna, tervetuloa. Kiitos. Jordania, Itävalta. Olitte siellä vähän TV-lähetyspuuhissa. Sehän oli varmaan tuo yön puhutuin tapahtuma. Oli. Ihan siis varmasti oli. Mä veikkaan, että nyt tuli semmoinen piikki katsojalukuihin tuossa Jordania Itävalta-matsin aikana. Nukutteko te pommi? Nukuttiinko Mä näin teet vasta tauolla ekan kerran. Tauolta vasta aloitettiin. Niinku tuupaan? Taso ei riittänyt. Me tultiin vaihdosta sisään. Mut Jussi, mulla heti alkuun pyytö, kun toi oli niin kiva synttärilahjato, että mun maalit näytettiin, niin siis mä et voisiko Erkan maalit näyttää tää heti perään, kun mä oon tullut siihen Ylelle. Maajoukkueen maalissa on muissa maaleissa. Maajoukkueen maalit, top 3. Löytyy Johannes, laitetaan Säästetäänkö vähän parempaa? Säästetään, pistetään tonne pyyntöön tonne tuottajaportaaseen, mutta myönnetään nyt sen verran, että ei me siihen Itävalta-Jordania-peliin nyt välttämättä hirveästi tänään pureuduta. Paulukselle myöhästyneet syntymäpäivä onnittelut vielä tähän näin, mutta aika historiallinen yö takana. Oli meinaan sellaista supertähtien tykitystä ja Erkka, päästetään sut nyt vihdoin. Mä tiedän, sä oot koko aamu halunnut päästä blästäämään aiheesta, niin jos sä kerrot nyt meille sen, että mitä näit ja koit tämän sinivalkoisen joukkueen. Siitäkö lähdetään? No kyllä me siitä lähdetään kuule. No onhan se, tiedän mistä lähtisi liikkeelle Jussi, mutta mä otan vielä pienen takauman Katariin. Silloin oli yli 30 peliä tappioita, Argentiinan ehkä suurin mestarisuosikki, Messi häikäisevässä formissa, kaikki kunnossa. Vastaava avauspeli Saudi-Arabia vastasi 1-2. Ja sitten sen jälkeen jättimäiset paineet harteilla, se kaikki se tuska, mikä näkyy kaikkien pelan ilmeistä valmennuksen koko Argentiinan kanssa. Nyt 3-0. Joo, musta Algeria on ensinnäkin ihan hyvä futismaa. Siellä on hyviä pelaajia, niillä on oma tonttinsa, mutta tämä mitä me nähtiin täällä aamuyöllä, niin tää on jotain poikkeuksellista. Tuossa oli yksi Messin maali, joka oli paitsio. Nähtiin sitä käsittämätöntä taitoa upottaa pallo pussiin tilanteessa. Ja sitten mies tykittää tuohon 3 tähän starttiin. En mä tavallaan vetää hiljaiseksi, mutta sanokaa muutkin jotain, mä vähän kelaan. Mulla tulee semmoinen fiilis, että Messi on kattonut varmaan, että okei, no kaikki isot teki pari, niin se on jotenkin aina pystynyt toppaan. Se on jotenkin, Messi on aina ollut vähän enemmän kuin muut, ja jotenkin vaan niinku se, että muut teki 2 ja Messi teki heti perään 3, niin osoittaa vaan sen, että se on vähän erilainen kuin kaikki muut ihmiset. Niin ja mitä maaleja nääkin oli. Ja voiko ajatella sitä, että nyt kun tavallaan on vähän, tai kun on saavuttanut sen maailmanmestaruuden ja on kaiken mahdollisen saavuttanut, mitä oikeastaan voi urallaan saavuttaa, niin nyt on jo vähän niin kuin vapautuneempi lähteä tuohon ekaan peliin, koska mä en unohda niitä, tai siis ne kisat silloin, oliko ne 2014 vai 2010 kisat, kun ei vaan, Messi ei osannut mistään. Ja mä muistan aina, kun mä katsoin iltaisin urheiluruutuun ja sit siellä oli vaan silleen, että ja Messi ei osu vieläkään. Että sitä uutisoitiin ympäri maailmaa, että ei osu, niin voiko olla niin vapautunut vaan, että tavallaan, että no mulla on jo 1 maailmanmestaruus. Voiko olla niin vapautunut? Tai että ei ollut niin isoja odotuksia, koska on ollut vähän ehkä kuitenkin silleen pelaa Yhdysvalloissa ja on ollut vähän rikkonaista ja näin, niin voiko olla semmoinen, että no ei ollut niin paljon? Ja yksi niitä harvoja juttuja, mitä Messillä ei ennen tätä yötä ollut, niin hattutemppu MM-kisoissa, mutta kun Mbappe nyt meni sen tuossa edellisessä finaalissa tekemään, niin totta kai Messi kävi hakemassa sen nyt tästä sitten pois ja tosiaan tällä maalilla tasoihin Miroslav Klosen kanssa kaikkien aikojen MM-maali pörssissä 16 siis Tää oli ihan patentti Messi tääkin laukaus. Tuolta etäisyydeltä, tonne kulmaan se on laittanut niitä palloja, mä en tiedä kuinka paljon, mutta se on Hanna just noin niin kuin sanoit. Siis se on ihan selvää, että mä oon kuitenkin elänyt livenä ne hetket, kun toi mies itkee katkeri kyyneleitä, puhut näistä Copa Amerikan finaaleista, hävityistä rankkarikisosta, se vertailu Maradona, se loputon vertailu, että voiko hän kasvaa niin kuin samoihin mittoihin, ei voi, jos se voittaa maailmanmestaruutta. Ja sitten se tarina Katarissa, hän voitti sen, niin se on ihan selvä asia, että semmoinen iso taakka on pois. Se on ollut tipotiessään pitkään. Hän pelaa futista tällä hetkellä sen takia, että se on vaan niin pirun kivaa. Hän on jo noussut sinne niin kuin kansakunnan kaapin päälle. Hän on maailman paras pelaaja, aika lähellä kautta aikojen, mutta vaan lähellä. Tähän palataan muuten. Ja sitten tuossa on sama, niin kuin,
saman ryhmän ydin, niillä on kivaa kimpassa, ne tuntee toisensa. Algeria teki maali, joka oli myös tämän verran paitsio, kun sitä käytettiin varrita. Ei siinä näkynyt mitään semmoiset, jotenkin alkaisi tuska hiipimään mistään. Itse asiassa, mä en muuten usko siihenkään, että vaikka Mbappélla on mitään isompia paineita. Ja mä en usko siihen, että Haalandikaan hirveätä paineita. Mutta ehkä niihin palataan myöhemmin tässä tähtien. Mutta toi on teiltä hyvä pointti ja siis mun mielestä Erkalta hyvä nosto. Kun mä katsoin tuolla studiossa, kun ne Messin maalit alkoi pyöriä siinä, niin mun kroppa ei edes reagoi, kun musta tuntuu, että ne on vaan uusintoja. Että on nähnyt sen saman sijoituksen sinne alakulmaan. Se näyttää aina yhtä helpolta ja ihan samalta, niin se tuntuu niin kuin, että joku vaan pyörittää sitä vanhoja highlightsia taustalla. Ja sitten tollaiset valtavat paineet, niin se on heidän työtään, se on heidän elämää ja se on vaan silleen normipäivätoimistolla niin sanotusti, että pitää valtavista paineista huolimatta pystyä suorittamaan parhaimmalla mahdollisella tasolla, pitää pystyä todistaa ja pitää pystyä kantaa sellaista oman maan mainetta harteilla, että he on tehnyt sitä aika paljon jo, ja no Haaland tulee tekemään sitä varmaan aika pitkään vielä, toivottavasti ainakin, että pidempään kuin Messi, enää siis jäljellä, mitä hänellä on, mutta tavallaan sehän heidät niinku, maailman huiput erottaa muista just se, että miten sä siedät paineet ja silti suoriudut, niin ehkä se on vaan heillä semmoinen, että paineet on vaan etuoikeus. Niin ja ehkä hurjinta tuossa on se, että tällainenkin päivä, niin loppupeleissä niin aika niin kuin business as usual. Että yksi peli oli pakko yöunille viime yönäkin uhrata ja kellonajoista johtuen se oli juurikin tämä Argentiina-Algeria, mikä olisi ollut kiva nähdä livenä, mutta tuossa aamulla kun silmät aukas ja rupesi katsoa sitten, että minkälaisia lopputuloksia meillä on tallella. Mä katsoin, että okei, Argentiina-Algeria 3-0. Niin kyllä siinä ehti jo käydä mielessä se ajatus, että voisiko olla, että Messi on ainakin 2 tehnyt. No, oli 3. Ja sitten se ei kuitenkaan edes yllättänyt kovinkaan paljon, koska me ollaan 20 vuotta MM-kisoissakin päästy seuraamaan. Niin no tässä itse asiassa juuri 20 vuotta sitten Messin ensiesiintyminen MM-kisoissa. Nuorena poikana se on nyt ensimmäisenä pelaajana ollut nyt kentällä 6 MM-kisoissa. Eihän se ole mitään järkeä. Ja Diego. Mä en ikinä anna anteeksi Jose Pekermanille sitä, että Messi istui liikaa penkillä 2006 kisoissa. Se oli täysin valmis tekemään olisiko tuhoja 3. tahti Saksassa. tossa? Saattaa olla, että olisi ollut jo aikaisemmin. Mutta ja Jose ei nuku öitään hyvin ennen kuin saa Erkalta anteeksi. On näitä. tää oli kauhea pyöritys tää. Joo, Serbia, Montenegro on ollut siellä vastassa, mutta se nyt on enää ajan kysymys tietenkin, että no joo, nyt Messi nousi jo Kloosen kanssa tasoihin, mutta seuraava peli yhdestä maalista sinne ihan kirkkaimpaan kärkeen, toki siinä on toi muun Mbappekin nyt aika hollilla, mutta jos nyt tiivistetään tätä Argentiinan avausta, niin ei se nyt olisi voinut niin kuin tarinallisesti tai varmaan peliesityksenäkään yhtään sen paremmin mennä. Mutta oliko pieni riski sille, että tämä hattutemppu olisi jäänyt tekemättä ja siellä olisikin ollut punainen kortti Messin saldossa? Näittekö tämän? No ei mikään pienikään riski mun mielestä. Erkan mielestä tuli vaan kevyt pikku Niin, olisiko pitänyt antaa punainen lappu tästä? Ei kun se, Jussi, jos sä stumppaat näin, sä Stumppaat tohon noin. tolla tavalla, jos sä niinku oikein, Messi tulee vähän hellemmin. Joo. No niin kyllä se nyt siinä Akillesjänne voi katketa tosta. No, mut joo, siis oli ruma, ei kahta sanaa. En missään nimessä usko, että miksi hän lähtisi ketään vahingoittamaan. Hän on vähän niin kuin kömpelö tuossa tilanteessa, huolimaton. Messi ja Kömpelö samassa lauseessa, ei ole ennen kuullut. Ei ole huolimaton, kato, kyllä se niinku, mä just mietin, että kun se ei ole kömpelö, niin mitä se ajattelee, että sumeneeko sille jotenkin, koska eihän se ole niinku lähelläkään palloa ja se kuitenkin näkee, että se kattoo just sinne, mihin se astuu. Mutta tiedätkö, kun lähdetään tämmöistä tutkintaa tekemään niin kuin poliisi, niin mikä olisi niin kuin Messin motiivi olla tuossa jotenkin se ihailee törkeä tai ilkeä? Zidane ja se jotenkin miettii, että tälleen tämä homma pitää lopettaa. Onko se niinku pää jotenkin sekaisin, että sit se sortuu niinku tommonen? En mäkään ymmärrä, siksi mä en ymmärrä yhtään. Eli keltainen? Punainen. Mä väitän, että jos sellaisen olisi lukenut muuta. Sulla on vaaleanpunaista päällä, onko se niinku vaaleanpunainen ehkä oranssi? Mun erotuomarin peruskoulutuksella niin, on niinku vaikea vastata tuohon. Siis toihan oli siis aivan selkeä rike. Myöskin mä en valvonut yötä kokonaan, että mä olisin tota peli kattonut, niin mä mietin sitä tavallaan, että siis erotuomaritkin on vaan ihmisiä, vaikka meillä on se varri, niin erotuomarit on vaan ihmisiä, vaikka on käytössä ne videotkin, niin noi tilanteet tapahtuu niin nopeasti, että
että jos sä oot erotuomarina vaikka hiukankin väärässä kulmassa, tai sä oot jo tavallaan katsomassa, mihin se pallo menee, vaikka siellä on kamerat joka paikassa, niin jostain syystä ei nyt vaan tuomittu. Se on hyvä pointti, mutta mä oon silti sitä mieltä, että sitä varten se varri on olemassa. Ja mä ehkä ajattelen, että koska selässä luki Messi, niin se olisi ollut liian iso vastuu sille vartuomarille kutsua. Koska yleensä silloin, jos kutsutaan, niin se on sitä mieltä, että nyt pitäisi tulla punainen. Ja kun sä et oo päätuomari, vaan sä oot vähän se avustaja siellä, niin mä veikkaan, että meni vähän pupupaksi. Toi on hyvä pointti, koska ihmismieli reagoi silleen, että kyllä sä näet sen, että kuka pelaaja sen rikkeen tekee. Et kyllä se voi pikkusen laittaa aivoja siihen asentoon, että en halua kirjoittaa historiaa tässä tuomarin roolissa uusiksi. Tuli mäkin laitoin muutamalle erittäin osaavalle erotuomarille tai erotuomariasiantuntijalle viestin tästä, että miten he näki tämän tilanteen. Eli sulla oli pieni pelko takapuolessa, että... No siis vaikka mä kuinka tätä Argentiinasta tykkään tai muuta, niin totta kai jossain vaiheessa voi joutua myöntymään semmoista, mikä ei tunnu kivalta, mutta mä luen tästä yhden lyhyen suoran lainauksen. Jalkapohja edellä tuleva kontakti, joka osuu ylös, ei toteudu täydellä voimalla tai selkeällä painamisella, mutta lähtökohta on silti selvästi punaisen kortin puolella. Kuka tämän viisaan ei pysty lähdesuoja, mutta niin kuin semmoinen niin kuin ammattitason erotuomari. Mutta iso sulta, että sä luit ton meille. No, harvoin 2 maalilla MM-debyytissä jää vähän niin kuin sivuvarjoihin, mutta Erling Haaland ja Norja aika räjähtävä startti 4-1 nekkuun Irakia ja jos on Norjassa futishuumaa ollut päällä, niin näin, niin kuin tässäkin kuvista nähtiin, niin nyt se vasta lähtikin käyntiin. Mitä koostetta pelistä katteli, niin yllättävän paljon Irakillakin maalipaikkoja oli. Aika tuollaista hurlumheitä oli tarjolla, mutta Norja oli pirun tehokas. Vaikka toi oli hurlumheitä, niin toi Norja ja Norjan kansa, he elää tästä hyökkäyspelaamista. He janoaa maaleja, he on janonnut tätä arvokisapaikkaa jo kauan. On ollut pettymys, että tämä kultainen sukupolvi ei pääse näyttämään taitojaan isolla niin kuin kansainvälisillä areenoilla, niin vaikka siellä meni se yksi omin ja olisi voinut mennä enemmänkin, niin kyllä se on silti varmasti ihan täyttä juhlaavaa se, että näin paljon tehtiin maaleja. 4 maalia avaukseen MM-kisoihin on kyllä ihan tosi hyvä alku. Tämä oli hämmästyttävä tämä Hollannin toinen maali. Tämä kertoo myös siitä, että kuinka paljon hän haluaa tehdä maaleja, että aina pallon perään ja jos on pienikin mahdollisuus pistää pallopussiin, niin tosta. Ilman muuta. Mä oon ollut siis Norjan kelkassa. Mä tykkään tosi paljon ja mä toivon niin paljon, että Norja pärjää, mutta voiko tässä olla kenen kelkassa paukku ei ole ollut? Mä en ole Argentiinan paitaa nähnyt vielä. Oli mulla kerran. Mutta siis, että kun toivoo Norjalle hyvää, mä ajattelin, että voiko se olla pieni optinen harha, koska se Haalandin maali tosiaan iso virhe Irakilta ja sitten katsoo erikoistilainen maali, mutta sitten kun katsoo, että Irakilla noin paljon paikkoja, niin mua vähän huolettaa. Hyökkäyspelaaminen on tietenkin kunnossa, mutta miten Norjan puolustus tulee kestää sitten, kun sieltä tulee Ranskan tasoisia vastustajia vasta? Niin, Ranska ja Senegal on ne seuraavat vastustajat, että varmasti saadaan lisää vastauksia. Ehkä tämä isossa kuvassa koko turnauksessa harvasta joukkueesta pystyy kauhean paljon sanoa tämän ekan kierroksen jälkeen, kun tiedetään se, että lohko 3 on hyvät saamat päästä jatkoon, niin Norjasta ollaan sitten viisaampia kyllä myöhemmin, paljon enemmän. Joo, mulla oli sama taktiikka Jussi kuin sulle, että 1 peli piti uhrata, jotta saa jonkun verran nukuttua, se oli mulla Norja-Irak, mutta katsoin saman koosteen, mitä Paukkon katsoi, totesi vähän niin kuin sama jutun, että yllättäviä vaikeuksia siellä, missä mä en olettanut, että niitä tulee, eli oman maalin edustalla, jos siellä on 196 Ajer, siellä on 109, 203 Heikkemä, siellä on iso maalivahti vajaa 2 metriä niin poispäin, että jos sä siellä vähän haparoit niin kuin tämmöisessä matsissa, niin se herättää pienen semmoiset hetkinen, mikä oli. Mutta voi olla, että se oli vaan tilapäistä, koska nuo hommat voi korjaantua, siellä on hyviä tyyppejä ominaisuuksia ja kunnin. Just näin, siihen päälle vielä, niin se yksi läpiajo, niin jotenkin aika helposti pääsi yksittäinen kärki karkaa siitä 2 topparin välistä, että sekin näytti vähän helpolta. Tiedätkö, mitä myös sanoa niin näistä kisoista, että nyt on kiva, kun tänään pelataan ikään kuin eka kierros loppuun, sitten me on nähty myös Englanti ja Portugalin, kaikki jättiläiset on sitten ollut kentällä Uzbekistan. Kerran. Kyllä, mutta me nähdään nimenomaan myös Uzbekistan, me nähtiin nyt, ketkä katsoi Norja, nähtiin Irakin, Jordania. Mä olin just, että ei unohdeta Jordania. Joo, siellä on ollut Haitit, siellä on muut. Ja oikeastaan niin kuin ainoa semmoinen, niin kuin, että siis Curaçao sai niin kuin rumasti selkään, todella rumasti ja ansaatusti.
Cap Verde piti Espanjan 0, joo kyllä kävi myös Munkki, se on selvä asia, mutta on tässä semmoinen, sanoit, mikä se oli, optinen harha, että kyllähän me systemaattisesti jollain tavalla edelleenkin aliarvioidaan niitä maita, mitä me nähdään pirun vähän tai ei lainkaan. Nämä heikommat pystyy laittamaan paremmin ja paremmin kampoihin. On, ja nyt kun mä esimerkiksi tuohon Jordania-pelin valmistautuessa tutustuin vaikka niin kuin, siis Aasian karsintasysteemiin ja siihen, että mitä kaikkea fudista Aasiassa pelataan, niin se oli mulle itsellekin tosi tämmöinen tarpeellinen, että laajentaa sitä niin kuin omaa tavallaan mitä seuraa ja mistä on kiinnostunut, niin Euroopasta aika paljon ulkopuolellekin, että laajentaa sitä, että miten paljon siellä pelataan ja kuinka kovatasoisia pelejä. Ja se, mitä Erkka tuossa just sanoi, että me vähän aliarvioidaan niitä, ketä meillä on nähty, niin myös se, että jotkut vaikka rankingit ja FIFA-rankingit, että kun ne on suuntaa antavia, mutta vaikka sitä eroa olisi niiden rankingsijojen välillä niin kuin monta kymmentäkin, niin se ei oikeasti, yksittäinen peli on aina yksittäinen peli, että totta kai siitä voi jotain päätellä, sä voit katsoa niin kuin pelaajastatseja, sä voit katsoa kokoonpanoja ja katsoa kummalla on paperilla kovempi kokoonpano, mutta sitten tapahtuu näitä Espanja Cap Verde-pelejä, mitä kukaan ei olisi voinut ennustaa, niin ehkä se on sitten kuitenkin myös se, että pitää ottaa itsellekin opiksi. Sittenhän pistin Algeria-Argentiina 1-1 päättymään futistieteessä ja olin ainoa meidän Yleen kimpassa, joka sai 0 pistettä, koska ei ollut pistänyt Argentiinaa sitä voittamaan, mutta hyvä pointti Erkalta, että me aliarvioidaan. Ajattelen mennä aikaa vähän taaksepäin, että olisiko Hollanti lähtenyt puolustamaan vaikka Japania vastaan 25 vuotta sitten niin suurin piirtein 5-4-1 vastaan niin kuin syvällä. Jep. Esimerkiksi vaan. Se on hyvä pointti ja kyllä niin kuin Kurasa on oma tarinansa ja varmasti luultavasti ehkä tulee olemaan heittopussi, mutta mun mielestä muakin on yllättänyt, se on hyvä nosto. Jordania oli mun mielestä hyvä jalkapallojoukko, pelasi taktisesti kypsästi vaikeaa Itävaltaa vastaan, että vaikka se siinä päättyikin 3-1, niin ne oli tokalla puolella vielä tosi hyvin pelissä mukana ja mun mielestä noita pieniä on kiva seuraa ja toivottavasti tulee vielä lisää tarinoita. tarinoita. Ehkä jopa vähän Jordanian vankkureissa. No tuotteet Jordanian paitaa en ole vielä saanut. No se hankitaan. Tilauksen. No supertähtien yöstä kun puhutaan, niin Kylian Mbappé on sinne tietysti myös nostettava. Oli itse asiassa huvittava jopa se Mbappén eka jakso. Ihan karmeita harhasyöttöjä, menetyksiä ja muuta. En tiedä mitä tauolla tapahtui, mutta sitten nähtiin taas tätä vanhaa kunnon Kyliania ja Michael Olise tietysti tarjoili kansi jonkunmoisen shown tossa noin. Taidettiin valita ottelun parhaaksi pelaajaksi, jos Pappe tekee 2 maalia, mutta aivan ansaitusti mun mielestä. Musta tuntuu, että mä välillä hypähtelin sohvalta niin kuin seisoon, kun mä katsoin niitä Olisen suorituksia, kun se on niin kevyä, se vähän leijailee ja se syöttää niin elettömästi semmoisiin väleihin, mitä ei niin kuin periaatteessa edes ole olemassa. Ja kyllä mä ajattelen, että siitä tulee näiden kisojen paras pelaaja. Se on siis just toi, että sen ihan kuin se balettitanssija, tai että se leijuu siinä 5-senttisen kentän päällä, tai menee semmonen, just sä oot Hanna tutustunut sinne Aasiaan, siellä menee jotain semmosia luotiuni, mitkä ei esimerkiksi raidata pitkin, vaan ne menee vähän siinä niinku tuossa yläpuolella. Luotiunat oli itse asiassa just se, mihin mä tutustuin, kun mä rupesin tätä Jordania-peliä valmistautumaan. Sä haikaat sen mikä se on, tunnin junan perään, että teillä on vähän hitaammat yhteydet, mutta eka ratikka. Ja mä asun nykyään Helsingissä. Joo. Mutta sä oot ollut Turussakin joskus, eikö on ollut, kyllä. Ja sieltä on kuitenkin pitkä matka, hyvin oot pärjännyt täällä. Näittekö ton Mbappén laukauksen? Ei siis tää junakeskustelu ihan hyvä. Mä haluan jatkaa tuon paukun rakkaat Oliseihin. Siis siinä on jotain semmoista niin vaivatonta, kevyttä, sulavaa, jopa vähän mystistä, että miten helpon näköistä se on. Ja siinä on helppo ihastua. Miten sä voit pelaa sun MM-kisadebyytissä näyttää siltä, että sua ei vaan jännitä yhtään. Välillä se vaan seisoo siellä pallon kanssa ja ottaa oikeat hetkeä ja sitten pikku neppaus sivuun ja kaveri pääsee melkein yksin läpi. Mutta sitten, miten toi sun tää törkeen itsekäs paska, egoisti, joka tuho koko Ranskan joukkueen, jota ei kiinnosta koko mitään muuta kuin minä itse, ei tee töitä lainkaan. Ehkä saattaa tuhoa koko Ranskan. Miten sä näit tuon nyt Mbappén suorituksen? Mä haluan eikä Hannalle kertoa taustat, niin mä oon ollut vähän mahdollisesti kriittinen Mbappéa kohtaan. Mä oon ehkä ollut mahdollisesti vähän kriittinen. No niin. Oli väärässä. Älä vie, kiinnostaa alkanut. Mut eka puolella... Jos se nousee hattuun nyt. Mutta se, mitä Jussi sanoi, eka puolella mun mielestä oli hyvä pointti. Se näytti just siltä,
että se yritti paljon, turhautui huonoja suorituksia. Siis se, että kun hänkin oli ilmoittanut jossain medialle, että nyt mäkin puolustan näissä kisoissa, niin eihän se edes tiennyt, mitä prässääminen tarkoittaa. Siellä muutama lähti jahtaa pari kertaa takaa. Mutta jos oli elegantti, niin Pappe ei ollut sitä ekalla puolella, mutta sitten osoitti kyllä, niin kuin, että en olisi voinut olla paljon enempää väärässä. Että mutta hei, otetaan tähän pilkkutuomioon nopeasti kiinni, koska tää puhutti. Mä en ymmärrä, miten tästä ei Alireza Foganiko oli nimi. Fagani ei edes VAR-näytöllä tästä pilkkua viheltänyt, niin eikö tää nyt meidän kaikkien mielestä, tai onko tässä mitään syytä olla viheltämättä pilkkua, tai mikä se syy on? Mä en näe mitään muuta syytä kuin, että tuo erotuomari on jääräpää ja itsepäinen. Ja koska tästä pilkku on selkeämpi kuin Messille punainen. Niin. Joo, ja sitten me tätä pohdittiin vähän tuossa pelinkin aikana, tai tuossa, oliko se puolella vai siinä loppustudiossa, niin sitä, että tässä oli tuomarilla aika salliva linja tässä pelissähän, ja se oli niin kuin läpi pelin niin, että varmaan valtaosa muista tuomareista olisi jopa viheltänyt 10 tilanteesta, vaikka niin kuin pelin pökkytään rikkeen tai näin, niin että oliko se tavallaan just tuossa hetkessä, tuossa ei ollut tarpeeksi kontaktia sille erotuomarille tehdä sit se päätös niin kuin poikkea siitä linjasta, olisiko se ollut hänen mielestään niin, mutta kyllähän toi pilkku on, nyt kun se on nähnyt, ja näin on perustellut myös tosi monet erotuomaritkin, mutta mun mielestä Paukku, sulla oli myös hyvä pointti tuohon liukuun tavallaan siihen, että mikä siinä olisi voinut olla se, että miksei tuosta tullut pilkkuu. Niin se näyttää siltä, että sehän ei osu palloa ollenkaan, mikä on ensinnäkin tosi huono juttu, että jos sä liuut omassa boksissa ja sä et osu palloa, niin se on lähtökohtaisesti huono liukutaklaus, mutta se alajalka ei osu selkeästi, se kontakti ei niin selkeästi tule siinä, mutta Mbappén olisi pitänyt tehdä semmoinen niin kuin korkea aitajuoksuloikka, jos se olisi halunnut pysyä pystyssä, niin se musta tuntuu, että se ei ollut filmaus, mun mielestä se on selkeä kontakti, mutta ehkä jos tuomari ei jumii tai tuijottaa sitä alempaa jalkaa ja sitten ajattelee, että siinä ei ollut tarpeeksi kontaktia, mutta mun mielestä aivan selvä pilkku ja hyvä nosto, että varmasti ego. Mutta ärsyttääkö nämä sitten kuitenkin enemmän kuin ne, että kun on tullut ennen VARia, kun oli paljon niinku räikeitäkin tilanteita, että pallo on käynyt maalissa selkeästi ja sitä ei olla saatu, ja sitten katsojat näkee niinku hidastuksen jostain ja pallo on tosi paljon sisällä. Esimerkiksi oliko Englanti-USA-peli joskus semmoinen, että yläriman kautta pallo meni tosi paljon. Saksa. Miksi musta tuntuu, että mä en kuin USA-peli? No ihan sama, että on niinku selkeästi sisällä pallo, niin, mutta ärsyttääkö nämä nyt sitten kuitenkin enemmän, että päästään katsoa videolta ja se on silti niinku, että sit se on ne on aika harvinaisia. Ärsyttääkö tämä sua enemmän kuin se, että me katsojat nähtäis, kun siellä on TV-kamerat ja me nähtäis se hidastus, ja okei, nyt tuomari ei nyt nähnyt että me voidaan olla se, että tuomaritkin ovat ihmisiä, onhan ne edelleenkin vaan ihmisiä, onneksi, että ei ole mitään robottierotuomareita, mutta ärsyttääkö nämä enemmän nyt, että ne käy katsomassa ja silti tekee sen päätöksen, kun sekin on siis inhimillinen päätös. Se, mikä näissä pilkkutuomioissa alkukisoissa on ollut kiinnostavaa, 2 rankkaria tuomittu, 20 peliä pelattu, se on tosi vähän. Mutta 3 punaista ekassa pelissä. Niin, no senkin jälkeen sielläkin on ollut hiljasta. Hei mä olisin ottanut nopeasti. Hyvin nopeasti. Toi turhautuminen. Mä otan sen verran tuohon Pappeen vielä. Sitten vietiin musta selvä rankkari. Se otti huonoja kosketuksia. Joo, sitä harmitti, kyllä se näit sen. Mutta semmoinen, että se olisi ollut oikeasti mennyt pois raiteiltaan, niin en mä semmoista nähnyt. Ei, se on tosi hyvä pointti. Ja siinä just näkee, mitkä hermot. Että sulla on koko kansan paineet harteilla ja sitten sulla alkaa ihan päin persettä ja huonoja suorituksia. Ja sitten sä lopetat pelin tolleen, niin kova kundi. Annetaan vielä toinen mahdollisuus. Annetaan. Hei, sillä aikaa kun kaivetaan täältä upeita kuulijakysymyksiä, niin laitapa Johannes sieltä vielä se Haalandin kuva, niin saadaan vielä. Aha, sitä meillä ei nyt ollutkaan. Haaland oli siis antanut pikku palautteen Messille. Laitapa Johannes oma kuva. Ihan hyvin. No, me voidaan näyttää se myöhemmin, mutta numero 044 421 0578 voi jatkossakin lähettää viestejä, ääniviestejä, kysyä täältä meiltä, mitä ikinä mieleen juolahtaa, tuoda ajatuksia esiin. Nyt nostetaan täältä tähän maalin tekoon ennätyksiin liittyvä kysymys nimimerkiltä Roberto Baccion takatukka. Moi, tällaiset superkisat on iso etu Messille ja Mbappelle, kun pääsevät maalailemaan näitä pienempiä heittopussijoukkueita vastaan. Jälkimmäinen pääsee todennäköisesti tekemään oman hattutemppunsa Irakia vastaan. Voiko siis tämän kaksikon tulevia maalimääriä täysin verrata Miroslav Klosen suoritukseen? Mä rakastan tätä kysymystä. Mun mielestä tosi hyvä kysymys siihen, että kun paljon ollaan puhuttu siitä, että miten voidaan vertailla jonnekin
menneisyyteen, että mitkä on niin kuin vertailukelpoisia maalimääriä ja jos puhutaan vaikka joistain pelaajista, jotka on silloin kun vielä on pelattu sellaisia pelejä, jotka päättyy 12-0, on niitä varmaan vieläkin harvemmassa, niin nyt kun tavallaan ollaan nähty tässäkin, että pienemmät maat, ne mitkä on mennyt meidän vähän niin kuin tutkan ohitse tai näin, ettei ole seurattu niin paljon, ne on parempia ja niin kuin noi marginaalit on tosi pieniä. Niin mun mielestä tosi hyvä kysymys siihen, että miten ne on niin kuin vertailukelpoisia vai pitääkö se sitten vaan niin kuin hyväksyä vaan se, että no kisat muuttuu tälle, niistä tulee isompia ja sitten jotkut tulevat ehkä sitten maalintekijät, niin niillä on taas tämä sama kysymys edessä. Mutta hyvä kysymys, mä tykkäsin tästä, koska olen miettinyt sitä ihan samaa. Erkka, onko sulla meille vastaus tähän kysymykseen? No se on just, toi on helppo ostaa toi, että vaikka nyt on 48 maa tää laajennettu pirusti, totta kai tasoerot on nyt isompia näissä kisoissa kuin vaikka Katarissa, koska on 16 maata enemmän, että ei futis 3 vuodessa niin paljon muuttunut. Mutta mä muistan, en nähnyt niin paljon pätkäkisat menneeltä ajolta, että vaikka 74 Zaire Saksassa, niin se oli niin kuin vitsi, ikävä kyllä. Ja nyt on niin kuin vitsit aika vähissä kuitenkin näissä kisoissa, vaikka on maita paljon enemmän. Ottelumäärä on lisääntynyt, että ne, jotka menee pitkälle, niillä on mahdollista tehdä niin kuin sen ottelumäärän nousun kautta enemmän maalle. Se on ihan selvä asia. Ja sitten tietysti, no joo. Olisiko se sitten aika, kuulkaa, katella taas vähän videoita, niin kuin meillä täällä Kopissa on ollut tarkoituksena. Katsotaanhan, mitä meillä on tänään tarjolla. Ai että. Minkälaista klippiä tulee. No niinpä tietysti. Tää on norjalaiset katsomossa. Tää on nyt näiden kisojen tää, mikä tää oli tää Islannin tää juttu, niin nyt mennään sitten tällä soudulla. Nyt soudetaan. Joo. Ihan aika omaperäinen ja lähtenyt kyllä leviämään, eipä siinä mitään. Mä tykkään norjalaisista niiden mentaalista. Ne ei oo kuulistelijoita, vaan ne musta tuntuu, että ne elää täysillä. Ja ne ei Mitä ne ei oo? Kuulistelijoita. Ne ei se, että uskaltaa olla vähän hyvällä tavalla hönöjä ja heittäytyy. Ja se on semmoinen fiilis, mikä mulla siitä kansasta muutenkin Mitäs nyt? Okei. No niin. MM-kisat kyllä kuuluu kaikille. Toi on upea. Oliko se Ankka? Kiitos Johannes. Ihan mahtavaa. Se oli Ankka. Se oli Ankka. Olisi tuo Ato, mitä Jelena vetää. Näytti vähän siltä, että nyt on oltu sen verran reissu. Tulepas nyt sieltä kiltisti. No niin. Mut ei siitä nosto Atolle ja Jelelle, niin vitsi on aivan mahdoton katsoa niitä klippejä hymyilemättä. Et jotenkin mä näin eilen, kun Ato syötteli palloa jossain Los Angelesin kaduilla, niin Ato teki mun päivän sille. Et kiitos sinne reissun päälle Atolle ja Jelelle. No hei, arvatkaa mitä. Tänään pelataan taas jalkapalloa. Ja niin kuin Erkka mainitsit, niin saadaan nyt loputkin lohkot päätökseen. Kello 18 lisää sinivalkoista väriä Helsingissä. HJK Inter. Siitäkö olit tulossa siihen? No ollaan tulossa siihen, että nyt tässä kontekstissa tämä mies Cristiano Ronaldo on saapunut pelipaikkakunnalle. Portugali kohtaa tänään Kongon demokraattisen tasavallan avauspelissään. Ja sitten ehkä se illan kruunu on tuo Englannin ja Kroatian kohtaaminen tuosta ihan viimeisestä lohkosta. Ja Englannin faneista meillä oli joku pikkupätkä tarjolla. Siellä on löydetty aikamoinen paikka laulaa Sweet Caroline, nimittäin tää on Rodeosta Dallasissa. Nekin ottaa haltuun paikan kuin paikan tolla biisillä, että rakastan kappaletta. Joo, näiden pelien lisäksi sitten yövirkuille tarjolla Ghanan ja Panaman kohtaaminen sekä tämän ekan kierroksen päättävä Uzbekistan-Kolumbia-ottelu. Futistietäjä ehtii syötellä näitä matseja koko päivän ajan aina noihin aloituspotkuihin asti. Ja arvatkaapa mitä futistietäjään liittyen. Sielläkin paukku on nousussa. Paukku on nousussa. Paukku on nousussa. Mä oon myynyt jo, että tässä on vasta ekat pelit, ei ole kaikki ei ole edes pelannut, ja sä olit ihan silleen, että sä lakkasit jo seuraavasta. Mutta oikeesti Paukku on nyt nousussa. Paukku on nousussa ja ennätykset paukkuu. 100 000 pelaajaa on mennyt rikki. Se on Ylen näissä tietäjäpeleissä ensimmäinen kerta, kun ollaan 6-numeroisissa lukemissa. Mukahan ehtii yhä edelleen ja Kopin kimpassakin on päästy jo yli 11 000. Onko Paukku 100 000 parhaan puolella? No, mä nousin. Sen voi jokainen käydä vaikka sieltä Kopin kimpasta tarkistamasta. On muuten hyvin soitaa WhatsApp-puhelin. Kiva, että
laitatte viestejä. Kiva, että viestejä tulee ja niitä lueskellaan sitten lisää. Jos mulla on vielä se numero, mä eihin sen tosta mainita. Samu muisti ulkoa. 0444210578. Antakaa palaa ja paukkua viestejä ja ääniviestejä. Me jatketaan tästä päivää eteenpäin. Nämä yökyöpeletkin pääsee nukkumaan jossain kohtaa päikkäreitä, koska MM-futispäivä on taas Vamos por la cuarta. Tällä laulu. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos.